Moikka! Kamera heiluu. Ajattelin nyt tämmösen videopostauksen tehdä teille. Sellaista on joku aika sitten jo lupaillut ja en ole vielä kerennyt kautta saanut aikaiseksi ja nyt ajattelin tälleen extempore sitten uskaltaa semmosen tehdä. Olen tosi pahoillani, kun en ole kerennyt postaamaan blogiin hetkeen. On ollut melkoinen kiirus tässä sen jälkeen, kun ollaan tultu reissusta. Italian reissu meni ihanasti. Oli tosi mukavaa. Oli upeat ilmat. Täällä kuulemma ei ollut. Et sinänsä tosi hyvään aikaan lähdettiin. Oltiin onnekkaita, että päästiin siihen aikaan reissuun. Viikko ollaan oltu reissun jälkeen kotona ja ollaan pahdettu ton terassin parissa. Ihan aamusta iltaan ollaan oikeastaan terassia tehty. Välillä ihan yötä myöden, että ollaan saatu valmiiksi. Täällä kävi eilen semmonen kuvausryhmä. Sen enempää en kerro vielä, mikä projekti on kyseessä, mutta kuulette siitä blogin kautta aivan varmasti jossakin vaiheessa. Blogiin on tarkoitus postailla jonkun verran Italian reissukuvia ja sitten täältä terassilta myöskin kuvia. Vielä en ole mitään laittanut muuta kuin siitä, mikä oli se lähtötilanne silloin aikoinaan. Sen jälkeen on paljon tapahtunut onneksi. Nyt tuntuu, että alkaa tämäkin kohta olemaan kodista kunnossa ja toivottavasti saadaan loppukesä nauttia täällä omalla pihalla sitten tosta ihanasta terassista, mikä on ihan meidän näköinen. Kiitos teille lukijoille, kun olette seurannut Suvisvilla-blogia ja kiva, jos jatkossakin jaksatte pysyä menossa mukana. Kiitos myös kaikista ihanista kommenteista. Yritän aina niihin mahdollisuuksien mukaan vastata. Perheen ehdoilla täällä toki arjet mennään. Kolmilapsinen, 3 lasta kyllä vie aikaa. Että aina postailen kun vaan mahdollista. Olisi ihanaa enemmänkin ehtiä, mutta ehkä sitten syksyllä taas otetaan suurempi into päälle. Nyt on kesällä niin ihana viettää aikaa täällä ulkonakin, varsinkin nyt kun alkaa olemaan valmista. Käydään pikkusen, katsotaan mitä tässä nyt on tapahtunut. Tällä hetkellä me ollaan tässä lasitetulla terassilla. Ja täällä on nyt tämä oma niin sanottu viherhuone, missä on sitten pikkusen erilaisia yrttejä ja muuta, mistä yritän hakea aina ruoanlaittoon pikkusen sitten tarvikkeita. Ja käydään katsoa myös tuota terassia, mikä on nyt sitten valmistunut. Yes. Elikkäs tässä on tämä gardening room niin sanotusti. Täällä on meidän isopapan tekemä reilu 100 vuotta vanha naulakko seinällä. Tää on tyyliltään ehkä hyvin maalaisromanttinen, mutta ei haittaa, se sopii tähän huoneeseen. Vaikka oma linja on aina mennyt nyt vuoden 2 sisällä vähän tämmöiseen skandinaavisempaan suuntaan, niin kiva, että on myös ripaus sitten tämmöistä vanhaa. Tunnearvo on suuri. Täällä on yrttiruukkuja. Siellä on mun kaikki erilaiset ruohosipulit ja vaikka mitkä basilikat sitten kasvamassa, että saa laittaa ruokaa. Ja tää täytyy erikseen näyttää, mä rakastan mehikasveja, mä oon aivan ihastunut näihin. Tykkään näistä pienistä ja sitten vähän isommista. Hyvät tämmöiselle minunlaiselleni puutarhanhoitajalle, joka ei ole mikään super tässä hommassa. Välillä unohdan kastella. Monesti jopa kaikki kasvit ovat kuolleita, kun minä niitä hoidan, mutta yritän kovasti tehdä parannuksen. Kiinnostus on tosiaan kasvanut nyt hirveästi kaikkeen tämmöiseen viherpiipertämisen suhteen. Siellä on chilit tulossa ja täältä löytyy sitten siellä on ihana paprikakin pikkuhiljaa saamassa väriä. Eli semmoista täällä. Peruutetaan pikkusen. Täältä löytyy sitten tämmönen mikähän tää nyt sitten olisi. Hyllykkö. Täälläkin löytyy mehikasveja taas. Siellä on mehikasvit rivissä. Sitten tehtiin tämmönen hankinta, ostettiin kiva pieni tämmönen ruokailuryhmä. Tässä on tarkoitus sitten aamupalaa nautiskella ja samalla voi vähän fiilistellä tuosta ikkunoista sitten tonne ulospäin jo, että minkälainen ilma on minäkin aamuna kun heräillä. Täältä löytyy maasta tämä aivan ihana Tiirinkosken tehtaalta hankittu kassi, mikä on tämmöistä
onkohan tää renkaasta tehty ja sinne on nyt lubiinit laitettu kasvamaan. Muistatteko, kun tää terassi oli aivan täynnä kaikkea muuta krääsää ja rojua vielä. Nyt on tyhjennetty ja laitettu tämmönen harmaa terassimatto tänne alle. Siinä on sitten riippukeinu pistettynä kattoon ja nyt siinäkin on kiva sitten vaikka lueskella, jos sellaista joskus ehtis vaan tekemään. Täällä on tää sohvaryhmä, mikä on ehkä jossakin kuvissa näkynytkin. Kurkataan vielä tonne toiseen suuntaan. Tehdään tämmönen näin. Nyt on tyhjää. Ihanaa, mahtuu taas oleskelemaan. Tää menee vähän niinku toisesta huoneesta. Sitten tälleen kesäaikaan, kun tässä pystyy oleskelemaan. Ja miksei sitten talvellakin tää pysyy pikkusen lämpimämpänä, kun sitten oltais ihan tuolla ulkosalla. Mennään sitten katsomaan ulos. Täällä on tää meidän terassi. Aurinko paistaa nyt aivan suunnattomasti. Siellä on Alessian vaunut ja Alessiakin siellä on näköjään just herännyt päiväunilta. Moi! No moi! Äiti ottaa vähän kuvaa. Joo. Täältä löytyy ihana laventelipuu. Ja sitten tehtiin, kaikista jämäpaloista tehtiin tämmönen pöytä tähän, että saa tuohon grillin viereen ja vähän yrttejä kasvamaan. Siitä löytyy se grilli, mikä on ehkä joissakin kuvissa näkynyt, ja sitten aurinkotuoli. Rakas, annatko äitin ihan hetken aikaa ottaa kuvaa? Joko? Äiti tulee viihdyttää sua ihan kohta. Täällä on ruokailuryhmä sitten. 6 paikkaa on, mutta onneksi on tämmönen istuin, miksiköhän tätä voisi sanoa. Tämmönen pitkä penkki tehty tähän tosiaan, että siihen mahtuu vaikka 10 henkeä istumaan ja sit siinä on noin tyynyt, mitkä saa sitten pepun alle. Jotain betonia halusin tähän takapihalle saada, niin täytyy sanoa, että iso kiitos miehelle, kun jakso taas toteuttaa mun hullut ideat. Eli teki tämmösen betonisen selkänojan sitten tähän penkille. Kurkataan täältä vähän kauempaa. Äiti ottaa sua vähän mukaan. No niin. Tältä näyttää. Peruutetaan vielä. Joo, pitääkö sut ottaa syliin mukaan? Laatat on laittamatta vielä kiinni, mutta sinne on tarkoitus laittaa sitten jotakin kiveä sitten sinne noihin rakosiin. Ootappa, kun äiti nappaa sut täältä kainaloon. Pikkusen kamera menee. Piu! Ui! Noniin. Nyt on lapsi sylissä, nyt voidaan jatkaa. Täällä on sitten nämä ihanat ammuslaatikot, mitkä löytyi sieltä sotilassairaalan roskalavalta. Katoin, että siellä jotain nyt ihanaa näkyy ja kävi vähän penkomassa, niin tämmöiset sieltä sitten löytyi. Siellä on mun kurkut ja tomaatit tulossa. Hirveän hyvin ei ole nyt kasvanut, kun on ollut nämä kurjat vesisateet, mutta toivotaan, että nyt kun nämä helteet on alkanut, niin rupeisi nekin kasvamaan sitten paremmin. Ja täältä löytyy sitten vielä tämmönen iso ämpäri, mihin on istutettu sitten pikkusen kukkasta. Kuvataan vielä täältä suunnalta. Kävellään näin. Ihan Jyskistä löytyi tosi kivat nämä kalusteet. Hyvä löytö. Olin tosi onnellinen näistä. Ja tuolla on sitten vielä aurinkotuolit. Askosta löytyi tommoset valkoiset, mitkä sitten hankittiin vielä, että semmonenkin olisi mahdollista auringonotto, jos vaan sillekin aikaa löytyisi.
Tänne on tosiaan ton lasten hiekkalaatikon lisäksi tarkoitus tehdä vähän keinua ja jotain kiipeilypuuta sitten, kun vielä ehditään semmoista tekemään. Mut ihan kivasti tässä olisi nyt tarkoitus loppukesä viettää sitten ystävien kanssa grillailleen ja Eerinin syntymäpäivät oli jo viime viikolla, mutta nyt sitten sunnuntaina vietetään vielä ihan juhlia sukulaisten kerran, niin toivotaan, että on hyvät ilmat, saadaan täällä ulkosalla olla. Niistä tulee, tai niiden teemana on tämmönen jetskibaari, eli sitten on ihanat herkut tarjolla. Ei muuta kuin tosi hyvää kesää. Hyvää kesää kaikille lukijoille ja toivotaan ihania hellepäiviä ja mitäpä muuta. Hyvää viikon jatkoa. Kiva kun seuraatte. Moi moi!